Nodisrampi, tää moro, nyt olisi tämmönen lyhykäinen infovideo hässäkkäpläjäys tässä näin, ja mennään sitten suoraan asiaan, ettei tehdä tästä liian pitkää. Ensimmäisenä asiana on se, että tuossa viime vuoden puolella aloitettiin tuolla Lasun kanavalla se Dungeons & Dragons-kampanjan pelaaminen kolmen miehen voimin, ja se kampanja on siis edelleen menossa, ja tällä hetkellä niitä episodeja on 17 kappaletta, joista uusin tuli tänään, joten mikäli tämä on eka kerta, kun tästä kuulette, niin mulla on nytten omalla kanavalla playlisti tälle kampanjalle, plus että se löytyy myös Lasun kanavalta, linkit löytyy tuolta descriptionin puolelta. Et jos on ihan uusi juttu, niin kannattaa käydä tsekkaamassa ensimmäinen video sitä playlistista, niin tietää mikä on homman nimi. Ja jos tiedätte jo mikä on homman nimi, mutta olette unohtanut tän, niin nytten mulla on sitä varten se playlisti, että voi olla helppo käydä kurkkaamassa ne, tai sitten, että jos se on vaan unohtunut, niin ei muuta kuin sitä sitten moneksi tunniksi riittää viihdettä. Sitten toinen juttu, aloitettiin tossa viime viikolla striimaamaan Lasun kanssa tota Monster Hunter 3 Ultimatea Wii Ulle. Mulla niin silloin joskus kolmisen vuotta sitten oli tämä peli, mutta sitten mä myin sen pois, kun luulin, että sitä näytä pelailtua, mutta tultiin sitten tuossa viime viikolla toisiin ajatuksiin, ja nyt on taas peli hyllyssä ja kovassa pelauksessa, niin me ollaan nyt kaksi striimiä siitä vetästy semmoisia useamman tunnin paketteja, ja niitä ollaan tuolla Lasun Twitchissä pelailtu, että viimeksi eilen päräytettiin yksi, ja viime viikolla oli edellinen, että mikäli tämä peli kiinnostaa, niin kannattaa olla hereillä noiden striimi-ilmoitusten kanssa, ja jos niiden striimit menee ohi, niin kuin ne helposti menee, niin siitä löytyy sitten se koko tallenne tuolla Lasun kanavalla, ja mä teen myös sitä varten playlistin mun kanavalle, että jos ne on helpompi sitä kautta löytää. Ja sitten kolmas juttu on, että toi Mario 3D Landi on jatkumassa. Mä en ole ihan varma vielä, että milloin, mutta mä nyt sanon, että mä pyrin ensi viikon aikana tekemään sitä lisää. Se ei vielä tarkoita, että ensi viikolla tulisi seuraava jakso, mutta mä pyrin jatkamaan sitä tässä niin kuin lähiaikoina, että tässä nyt niin kuin mulla tässä on hyvä puhua niin kuin huhtikuussa, että alkuvuodesta oli, kun mulla oli tätä muuttoa ja semmoista ja työnhakua meininkiä ollut tässä, niin mä oon tehnyt pelkästään sitä Blackin Nutslockia ja Moonia täällä uudessa kämpässä, että mä en oo sitä 3D-ländiä ehtinyt koskea, kun mä haluaisin saada ton Moonin vahvasti aloitettua, että sitä on monta jaksoa siellä tarjolla, ja sitä kyllä tarjolla vielä monta viikkoa. Ja sitten se viimeinen asia, neljäs juttu oli, että tähän mennessä Mooni on tullut aina tiistaisin, ja sitten toista läpipeluuta on tullut perjantaisin, mutta koska nyt tällä hetkellä on menossa vain yksi läpipelu, koska se 3D-ländi ei nyt vielä ole jatkumassa niin kuin ihan parin seuraavan päivän aikana, niin kun ollaan nyt vähän kangistuttu tuohon tiistai-perjantai-juttuun, niin mä tein strawpollin, eli äänestyksen, niin voitte käydä sieltä descriptionista sen kurkkaamassa, missä kysytään, että minä päivänä viikossa te haluaisitte nähdä Moonia. Että mä aion pitää kiinni sitä, että se tulee kerran viikossa. Että mulla ei ole mikään kiire, että se niin kun olisi vaikka nyt tämän kesän aikana jo läpi. Ja voi olla, että onkin mun puolesta, mutta niitä jaksoja tulee edelleen vaan kerran viikossa. Niin se on ollut tiistai tähän mennessä se päivä, mutta niin jos haluatte, että se olisi joku muu päivä, niin mä oon tehnyt sen nyt niin, että sinne saa valkata vain yhden päivän viikosta. Et se, mikä teidän mielestä olisi kaikkein paras päivä silleen, että sitä Moonia tulee, niin sitten niin mä tsekkaan parin päivän päästä ton äänestyksen tuloksen, ja sitten seuraavan kerran, kun Moonia tulee, tai sitä seuraavan kerran, niin se siirtyy sitten sille äänestyksen voittaneelle päivälle. Ja sitten se, kun joku toinen läpipelusarja jatkuu, niin mä sitten muokkaan sen mukaisesti, että jos vaikka Moonia tulee loppuviikosta, niin sitä toista sarjaa tulee alkuviikosta tai toisinpäin. Et siinä on joku pari päivää kuitenkin välissä. Eli semmoset setit oli, eli D&Dtä, Dungeons & Dragonsia edelleen jatketaan Lasun kanavalla, Monster Hunteria, striimiä löytyy sieltä osastolta myös. Sitten 3D-ländi on jatkumassa tässä vielä lähitulevaisuudessa. Ja sitten, että toi Moonin ajankohta on nytten auki, että saatte siihen vaikuttaa. Niin mä tossa parin päivän sisällä kurkkaan ne tulokset. Joten ei tässä muuta kuin, että oikein hyvät viikonloput ja päivänjatkot ja silleen. Se on, morjes!